Flashback. We're out here with Kashika. I told her that she has sparkling energy. Sparkling energy. She needs to start vlogging. And here we are at the dance studio. Eventually. How the hell do you use this thing? You press the rec button. Mutta how do you... Me taas tää kerran, mä tuun tänne ja sitten ootte surprised to see me. Oko kiitti. Oh, Kashika! Oh my god! Huono sää on tän keikan kannalta vitun hyvä, siis koska me ollaan Peltolava teltassa. on best lava, eiks oo? Eiks niin? Jos siellä sataa jengi tulee sateensuojaa ja sit on silleen, kuka toi äijä on? Mä oon kuullut tän kappaleen, mut mä en tiennyt et se on tän äijä, mut nyt mä tiedän, koska mä tulin tätä sadetta karkuun tänne telttaan ja nyt mä menen Spotifyhin kuuntelemaan sen musiikkia ja se kasvaa artistina entisestä. Oof, I'm on camera. Go man, as usual. 5 hours later. For you, baby. Hold on. Oh. 2 hours later. Sure, onks toi sinä? Mä vihaan, toi on paska artisti. Light skin, komea. I don't like him. Bekkeri Candy Shop. Come pack your candy with me today. Bangää isosti. Suklaat bangää isosti. Caramel in the middle. Caramel of life. Meidän piti treenaa, mutta what are we doing? Joo, mennään treenaamaan. Go on Popstar. Hello, today. Mä varmaan vilkutan jokaisessa videossa, mut mä ei sai. Ready? Ollaanko me ready, Jani? Ollaan. Me ollaan hito ready. Tuomas, ollaanko me ready? Ollaan. Ollaan. Ihan hittoon happy. Eli keikka meni hyvin. Of course it did. Look at it. Bollinger. We out here. This is how we live these days. Big things. 20 minutes later. Me ollaan nyt täällä keikka number 2 of the day. What's your name? Let's introduce you. Hello, my name is Jasmine. Giselle. Yhtäkkiä mulla on international audience. Mother, this is for you. Suomeksi Jasminkin. Kuinka me ollaan keikalla tänään? Who is the motherfucking queen? In the beginning. Siis sä siltikään sanonut kenenkaan me ollaan. Hei, oh my god, koreografi, moi! Insert music. Oh my god. Sitting on stage with Kaya K. K. Woo! Miten meillä meni keikka? Täydellisesti keikka! Miten Solmasilla meni keikka? No, Solmasin kieli nyt oli vähän. Day 2. Tänään mä tanssin. Hei. Hei, mä nukuin tossa. Mie nukuin. Melissa nukkuu eristäytyneen sohvalla, koska hän on vähän kiveä. Meillä kaikilla on keikat, niin se koittaa protektaa meitä. Oh. Se sai pistorasioita. Kyllä mikä juttu. Näytän vähän kananmunalta. Mä teen niinku, tietsä, flown. Et tietsä,
Mihin se niinku, noniin kato. Melankolia, jos joku herättäisi mut keskellä yötä ja käskisi tehdä sen niinku peilikuvana, mä saisin se silti. Hei, kyllä tämä on. A few moments later. Rakkaako ruista meteorologiselta skaalalta, niin se riippuu, että onko niin korkea paine olemassa vai onko matala. Sehän on siis vielä nähtävissä, joten pidetään sormet ristissä. Eventually. Tyrkiä! IVG sanoilla voitalo yöhön. Turkki pääsee tänään juhlitaan. Tyrky! Ja pimeä lotta ikuista. 6.5 hours later. Eli me ollaan avaamassa tänne Helsingin keskustaa uutta baaria. Kyllä. Bombo Garden. Day 3. Mikä keikka meillä on tänään, bro? EV ja sulla on EG. Moi! Tässä on meidän oikea kuvaaja. Mä oon vähän feikkikuvaaja. Gang. Ei enää duuni, mä vaan venään lomia. Näin auringostuni, kuvittelen omia. Melankolia, meidän kotimaa. Minutes later. The next day. Tämä video on päättynyt, ollaan Helsingissä taas. Kiitos, että katsoit. Kiitti kun katsoitte. Ja jos et kattonut. Seuratkaa, tilatkaa. Vaikka et kattonut, niin we love you. Bye friends. Bye mom. Exactly the type of vanhempia me oltais, lapsi vaan rullaisi takana jossain, kun me ollaan silleen blogataan hetki. Toi oli jo lopetus. Okei, on ollut rankka viikonloppu. En osaa edes pitää huolta omasta laukustani, joten let's go home. And sleep. Bye!